Moro moro hei kaikille. Tänään puhutaan vähän moottoripyörien, skoottereiden ja mopojen venttiilikoneistohommista. Eli mulla on tässä esimerkki kohteena niin Vespa GT200 sen kansi, joka on varustettu yhdellä nokka-akselilla, eli niin sanottu SOHC. Tässä Vespassa venttiilivälykset on säädettävissä noilla ruuvitangoilla, eli katsotaan myös vähän sitä hommaa, mutta siitä mä teen sit kuitenkin ihan erillisen videon, eli tuosta venttiilivälysten säätämisestä. Ja lähdetään hei ihan sillä liikenteeseen, että puretaan tää kansi. Se, miten mä itse tykkään toimia, ennen kuin mä lähden sitä purkamaan, niin mä merkkaan tähän kanteen jo valmiiksi venttiilinumerot, eli mikä on mikäkin, koska nehän täytyy laittaa tonne samoihin paikkoihin. Ja vastaavasti mä oon itse tottunut merkkaa noi keinuvivut, kumpi on imu ja kumpi pako, vaikka eihän niitä tässä edes voi väärinpäin laittaakaan. Joka tapauksessa se helpottaa taas sitten tota mun osien tarkastelua ja syynäämistä, että kaikki on ok. Laitetaan tohon nyt ensin merkki siitä, että toi on pakopuoli. Ja toi jo imupuoli, numeroitten noi venttiilit vielä, eli lähdetään vaikka tuolta liikenteeseen. Sillä ei ole tässä tapauksessa mitään merkitystä. Lähinnä se, että mä tiedän, kun mä irrotan, että mitkä menee mihinkäkin. Ja siitä ensimmäinen homma, mitä lähdetään tekemään, niin otetaan toi levy irti tosta noin, jonka jälkeen niin toi lähtee toi itse nokka-akseli tuolta pois ja saadaan noi tapit irti ja sitten noi keinuvivu pois. Ja nyt tosiaan kamerassa ei näy, mutta mä oon tuohon pöydälle laittanut jo valmiiksi tommoset numeropaikat, eli mä siirtelen sitten sinne ne osat sitä mukaan, kun mä niitä irrottelee. Ja nythän toi lähtee toi ite nokka tuolta ihan vetämällä pois, näin. Katsotaan vähän tarkemmin sitä kohta. Sitten sen jälkeen otetaan sekä pako- ja timupuolelta noi tapit irti. Ja sitten noi itse keinuviivut. Nyt kun ollaan tässä vaiheessa, niin mun täytyy myöntää heti semmonen juttu, että mä ehdin tän kannen jo purkaa tossa kokonaan, kun mä ajattelin, että mä en tästä tee videoa, kun tää on yksi osa tommosta toista projektia, mistä video tulee tai on jo tullut. En osaa tässä vaiheessa sanoa. Ja sit rupesin vasta miettimään, että ehkä jotakin kiinnostaa myös itse tämmöiset kansihommat, niin mä teen tästä ihan erillisen video. Ja se, että kun mä oon tän nyt jo kerran purkanut ja uudestaan koonnut, niin mä oon tehnyt tuo aika pitkälle karstan poistu noista venttiileistä ja muistakin, niin toi näyttää sen takia aika hyvältä. Eli nyt kun ollaan tässä vaiheessa, niin seuraava tehtävä niin on sitten ottaa noi venttiililukot, kiilat tuolta pois, jotta saadaan taas sitten noi retainerit ja jouset otettua irti ja sitä kautta noi venttiilit tuolta pois. Ja oikeastaan mä voisin tässä näyttää pari erilaista vaihtoehtoa, miten tämän homman voi tehdä. Eli aloitetaan vaikka ihan sillä, että irrotetaan tuolta ensin osa ihan tämmöisellä tavallisella ruuvipuristimella, minkä mä oon tehnyt tämmöisen, miskä tätä nyt sanois, osan sähköputkesta, mikä taas sitten painaa tota jousta alaspäin, jonka jälkeen mä saan noi lukot tuolta otettua pois. Ja mulla on itse asiassa muutamaan erilaiseen moottoripyörän kanteen olemassa valmiina nämä sähköputkiviritelmät, ja tämä on toiminut siinä ihan hyvin, eli en ole semmoista varsinaista venttiilipuristinta sitten käynyt ostamassa, koska tämäkin toimii, ja näähän on myös mahdollista saada pois muillakin vaihtoehdoilla, ja tosiaan tässä nyt näytän myös toisen vaihtoehdon, mutta lähdetään nyt liikenteeseen tällä viritelmällä. Eli homma lähtee liikenteeseen ihan sillä, että mä oon laittanut ton ruuvipuristimen kiinni tonne ruuvipenkkiin ja sit seuraavaksi niin mä pidän vähän tuen tällä toisella kädellä tota, ettei toi pääse muljahtamaan tosta toi kansi, kun mä samalla lähden kiristämään tätä ja siinä vaiheessa kun ne lukot on tuolla irti, niin mä otan sitten ne tuolla magneetilla pois. Noin, eli ne lukot jäi nyt siihen. Ja sitten niin erittäin varovasti tää täältä vaan pois.
Noin. Ja seuraavaksi retaineri pois. Jousi pois. Ja sitten itse venttiili pois. Ja nämä mä nyt laitan sitten tonne, mihinkä mä oon numeroinut kohdan 4. Ja mä en tiedä nyt näkyykö se kameraa, mutta mä puristan tän nyt niin paljon alas, että noin selkeästi noin lukkokiilat tuolta uurastansa tulee näkyviin. Toinen lähti siinä. Vähän vielä alemmaksi. Ja sitten toinen tuolta. Noin. Ja taas sitten erittäin varovasti, niin tämä vaan ylös. Ja nyt kun tuolla oli vähän tyhjää tilaa jätetty, niin tää on helppo ottaa tästä myös pois. Sitten retaineri pois, jousi pois ja itse venttiili pois. Sitten toinen vaihtoehto, millä noi saa kätevästi noi lukkorenkaat tuolta pois, niin on laittaa sopivan kokoinen pitkä hylsy ihan vaan lukkopihteihin. Eli nyt mulla on tässä 12 millinen hylsy. Mä oon laittanut sen tähän lukkopihteihin kiinni. Mä painaan tosta alaspäin. Samalla laitan magneetin tonne sisälle, joka ottaa ne lukkorenkaat irti. Ja that's it. Noin. Elikkä nyt meillä on tuolla retaineri. Jäi tonne. Sitten on noin lukot tossa magneetissa. Sen jälkeen saadaan otettua tuolta jousi pois ja sitten venttiili irti. Toinen lukko lähti ja sitten toi toinen täytyy saada vielä tuolta pois. Tässä tosiaan on kahdet lukkopiirit, on kyllä huomattavasti mukava, niin saa voimaa enemmän tähän painamiseen. Noin. Sitten seuraavaksi meillä olisi tuolla vielä noi kumit ja sitten niin niiden pohjalla olevat kupit ja sitten toi itse ohjuri. Noita kumeja mä en nyt lähde ottamaan irti, koska mä olen ne juuri ottanut irti ja laittanut tonne ja mä en niitä halua vahingoittaa. Nyt välttämättä mihinkään vahingoitu, mutta kun ne on nyt kuitenkin uudet, niin ajattelin, että en niitä nyt lähde kiskomaan irti. Eli ne nyt lähtee ihan vaan vetämällä ja vastaavasti ne laitetaan sinne hyvin öljyttynä työntämällä takaisin. Seuraavaksi käännetään toi sylinterikansi toistepäin ja katsotaan vähän, miltä toi näyttää tuolta toiselta puolelta. Eli täältä toiselta puolelta me nähdään hyvin nuo ohjurit, mitkä tuolla pohjalla on, ja ne on kyllä semmoiset, että niitä en suosittele kyllä lähteen itse vaihtamaan, jos ei ole kokemusta siitä, miten se tehdään. Eli käytännössä niin toi kansi täytyy ensin lämmittää aika kuumaksi, jonka jälkeen sitten prässillä painetaan noi tuolta ulos ja sitten myös uudet sisään. Eli toi on semmoinen homma, minkä mä ainakin itse olen ihan jättänyt sitten tuonne moottorikoneistamolle, jos semmosia tarvii lähteä vaihtamaan. Noiden tiiviyttä pystyy kyllä testaamaan muutamalla ihan kotitekoisella keinollakin. Eli mä voin vaikka tässä näyttää niitä kohta, että mitenkä se tapahtuu, mutta tosiaan jos on tarvetta vaihtaa noita ohjureita, niin suosittelen kyllä, että ja sitten ihan tuonne moottorikoneistamolle. Täältä itse toiselta puolelta, niin tietysti katsotaan se, että tämä kansi on suora, eli aina kun tämän kannen ottaa auki, niin olisi hyvä se suoruus myös tarkistaa, ja siihen on olemassa ihan hyviä ohjeita, ja mä voin tuossa kohta näyttää myös yhden semmoisen, miten esimerkiksi Vespa pyytää tekemään tämän suoruusmittaukseen. Tietysti on hyvä katsoa myös silmämääräisesti kaikki muut, ettei nyt ainakaan tässä näe mitään halkeamia. Et tokihan tuolla kannessa voi olla halkeamia, jos se on vaikka päässyt kuumeneen tosi paljon, jotka tässä ei näe ja jotka pitäisi taas sitten paineistamalla sieltä tutkia, mutta siihen meillä ei ole täällä kotioloissa oikein mahdollisuutta. Eli tämä Vespa GT 200 servisemanuaali antaa ohjuudeksi kannen suoruuden mittaamisessa sen, että heitto saisi olla korkeintaan 5 satkua ja se mitataan rakotulkilla. Ja tosiaan kun mitataan kannen suoruutta, niin
Tokihan se voi tehdä monella eri tavalla, mutta nyt mennään nimenomaan ton manuaalin mukaan, mitenkä se pyytää sen tekemään, ja se pyytää sen tekemään ihan asettamalla metallinen täysin suora. Esimerkiksi tämmöinen viivotin tätä kantta vasten ja kokeilemalla useammasta kohdasta, että meneekö se rakotulkki sitten sieltä jostakin lävitte, jolloin tiedetään, että se kansi on kiaro. Tosiaan tämä kannattaa tehdä myös tietysti ristiin ja sitten myös pystypäin. Ja tosiaan niin kuin tuossa alussa sanoin, niin mä oon tämän kannen jo läpikäynyt. Eli tässä ei mitään kieroutta ollut, mutta mä voin silti näyttää ihan nopeasti, että mitenkä tämmöistä tiivistä pintaa voi sitten kotikutoisesti lähteä hiomaan, jos siinä nyt jotain ihan pientä on. Tosiaan kaikki vähänkin isompi niin vaatii kyllä sit automaattisesti niin sen koneistamoon. Noin, vaikuttaa olevan ihan suoraan. Jees, eli tässä hiomisessa on ihan ehdottoman tärkeää se, että se pohja, mitä vasten se hiomapaperi tulee, on täysin suora. Ja siinä tämmöinen lasilevy toimii vallan mainiosti. Eli tässä on nyt tämmöinen pieni lasilevy laitettu. Ja ennen kuin mä rupean laittamaan tuohon mitään hiomapapereita, niin tämä levy tulee vielä puhdistaa hyvin, jotta sinne väliin ei jää yhtään mitään. Ja vastaavasti myös niin tämä kannen pohja, mikä hiotaan, niin täytyy puhdistaa hyvin. Noin. Noiden hiomapaperien osalta niin vesihiomapaperia käytetään. Ja nyt kun puhutaan nestejähdytteisen hiomisesta, niin aika hienolla saa mennä. Eli tietysti ensinnäkin se, että mitä voidaan hioa, niin siihen vaikuttaa se, että minkälainen toi kansi on. Eli jos siellä on paljon heittoja tai jos menee vaikka kanavareunat jotenkin ihmeellisesti, niin tietysti se koneistamo on jälleen kerran se oikea paikka. Mutta nyt tätä, mitä voidaan hioa, niin lähdetään liikenteeseen vaikka sillä, että jos tuolla nyt olisi joku ihan pieni heitto, niin ehkä joku tommonen 600 karkeus. Eli todella hienolla jo saman tien sit 800 tonninen ja 1200 vielä lopuksi. Et varsinkin mitä itse seuraa niin kuin brittiläisiä entisöintimoottoripyöräpajoja, niin siellä monet painottaa nimenomaan sitä, että se loppuhiominen tulee tehdä erittäin hienolla, eli jopa sillä 1200. Ja kun käytetään vesihiomapaperia, niin se paperi on myös hyvä kastella. Ja tässä tapauksessa niin sitä ei nyt kastella sillä vedellä, vaan se kastellaan öljyllä. Ja koska tämä nyt on jo hiottu tämä kansi, niin mä nyt laitoin tuohon tuommoisen 1200 sen paperi, jonka mä tuossa jo ehdin äsken kyllästään tuolla VD40. Eli tämä VD40 toimii myös tässä erittäin hyvin. Ja se, että mitenkä sitten lähdetään hiomaan, niin mä itse tykkään tehdä pitkittäisliikettä. Ja sen jälkeen vaihtaa sitten ristiin. Eli käytännössä kääntää tuota kantta se 90 astetta, niin vaikka aina 10 vedon välein. Jotkut hio suoraan tiettyyn kulmaan. Sekin on ihan ok. Pyörittämistä en ole näillä käyttänyt. Tiedän, että jotkut tekee sitäkin. Ja aina se, että kun hiotaan, niin tuon kannen omalla painolla tehdään. Eli sitä ei lähdetä painamaan, koska jos sitä lähdetään painamaan johonkin suuntaan, niin se todennäköisesti jotenkin muljuu ja sit siitä välttämättä ei tukka suoraan. Mutta laitetaan toi nyt tohon ja kansi tohon noin ja lähdetään tekemään nyt tähän jo käsiteltyyn kanteen niin muutama työnäyte. Ja kun ollaan hiottu, niin sen jälkeen sitten putsataan se pohja ja katsotaan vielä sitten se suoruus uudestaan, jotta se sitten vastaa sitä, mitä se servisemanuaali oikein antaa. Mutta tämä tällä erää tästä hiomisesta ja tietysti jos mulla olisi käsiteltävänä joku ilmajäähdytteinen kaksitahtikansi, niin eihän mä nyt ikinä hiois millään näin hienoilla sitä, vaan huomattavasti karkeammalla ja se voisi myös jättää paljon karkeammalle, mutta nyt tosiaan kun puhutaan tämmöisen niin kuin nestejähdytteisen nelarin kannesta, mikä hiotaan, niin kyllä mä tässä painotan sitä, että varsinkin se viimeinen hiominen, millä pitää aina peittää se edellisen jälki, niin se olisi sitten todella hieno, eli jopa se 1200.
No, mikäli tämmöiset kansihommat sitten kiinnostaa, niin mitä kaikkia mittavälineitä on hyvä omistaa? No, ensinnäkin tämmöinen teleskooppimittasarja, mikrometri, rakotulkki, pari hyvää metallimittaa, tuossa on astelevylläkin, ja sitten työntömitta, joka on riittävän tarkka. Ja se, että kun mitataan, niin esimerkiksi Vespa antaa tosi tarkkaan servisemanuaalissa raja-arvot ylipäätänsä, mitä mikäkin voi olla ennen kuin ne on vaihtokuntoisia. Jos me nyt halutaan vaikka tietää, että paljonko toi tapireikä saa maksimissaan olla, niin käytännössä mitataan tällä teleskoopilla se ihan ensin. Eli toi tonne, otetaan sieltä arvo ja sen jälkeen sitten mikrometrillä katsotaan, että vastaako se sitä, mitä tonne on kirjoitettu. Ja hei, näiden teleskooppien, niin käyttö vaatii aika paljon opettelua, eli siihen kannattaa kyllä sitten nähdä vaivaa. Muuten sitä saattaa saada ihan mitä tahansa arvoa, ja hyvä mittausohje ylipäätänsä aina on se, että se mitta otetaan useampaan kertaan. Niin silloin ainakin tiedetään, että jotain menee oikein, kun ne luvut rupeaa näyttää samalta keskenään. Eli niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin noita ohjureita en välttämättä lähtisi itse vaihtamaan, jos ei ole kokemusta asiasta. Eli se olisi sitten ton koneistamon tehtävä. Ylipäätänsä aina kun ohjurit vaihdetaan, niin nuo tiivistyspinnat pitäisi myös hioa ton venttiiliin ja ton itse seetin, eli venttiili-istukan välillä. Puhutaan läppäämisestä. Mutta joka tapauksessa niin se, että miten lähdetään nyt selvittämään, että onko noissa ohjureissa väljyyttä, niin siihen on oikeastaan muutamakin keino. Tässä ihan ensimmäisenä nyt tonne vaikka yksi imuventtiili paikalle. Kun hemputellaan täältä venttiililautasesta, niin siellä pitäisi tuntua ihan semmoinen pieni liike silloin, kun tää on kuiva, eli täällä ei ole öljyä. Siellä on ehkä ihan semmoinen aavistuksen. Se ei hempu millään lailla sillä lailla niin kuin huomattavasti, vaan sen huomaa, että siellä on sellainen ihan niin kuin pieni liike. Se on ihan ok. Sitten kun sinne laitetaan öljyä, niin laitetaan tuohon venttiilivarteen vähän öljyä. Noin. Tehdään sama, niin sitä liikettä ei enää tunnu. Tämä on yksi semmoinen hyvä perustesti, millä tietää, että silloin tuo ohjuri on kyllä kunnossa. Toinen hyvä semmoinen perustesti on se, että pistetään sormi tuonne vastakkaiselle puolelle, eli käytännössä painetaan tuota venttiili varren kumia vasten. Mä pidän sitä tuossa noin. Painetaan tiukasti. Kokeillaan työttää. Tuleeko tänne painetta? Tulee. Ja vastaavasti, jos me vedetään täältä, niin tuleeko alipainetta? Kuulitteko? Silloin kun se pitää tommosen hyvän pamauksen, me tiedetään, että toi ohjuri on kunnossa. Sitten vastaavasti kolmonen ja ensin kuivana. Ihan pieni. Todella pieni väljyys tuntuu. Ja sen jälkeen laitetaan taas sitten vähän asennus. Meidän siis on asennusjuomaa. No, tällä kertaa ei kuitenkaan sitä öljyä. Ja taas tehdään ihan sama. Kas kummaa, väljyys katoaa. Nyt jos siellä tuntuisi edelleen väljyyttä ihan niin kuin selkeästi, niin sit voitaisiin kyllä todeta, että ohjuri voisi olla jo aika vaihtokunnossa. Vastaavasti, jos täältä toiselta puolelta kun heiluttelee, niin me nähdään, että tämä venttiilin varsi oikein klonksuu, niin silloin on kyllä vaihto kunnossa. Sitten tosiaan ihan vastaava tänne pakopuolelle ja taas toi kakkonen ensin. No selkeästi täällä pakopuolellahan tuntuu olevan enemmän välystä, mutta tää ei ole vielä paha. Tää todennäköisesti menee ihan umpeen, kun mä laitan tänne tota öljyä, mutta selkeästi tuntuu enemmän olevan. Sitten heitetään sinne öljyä pikkasen. Juu, no problem, hyvältä tuntuu. Hei, semmonen huomio, mitä en huomannut tuossa sanoa, että nythän me puhutaan nimenomaan nestejäähdytteisestä koneesta, jolloin tämä toimii näin. Jos tämä olisi ilmajäähdytteinen, niin meillä
tuntuisi kyllä pieni välys myös silloin, vaikka siellä olisi öljy tuolla venttiilivarren ja ohjurin välissä. Ja tuossa semmoinen yksi niin kuin hyvä keino myös on se, että kun me testataan näitä välyksiä, niin okei, näissä nyt ei sitä välystä ole sillä lailla, että sitä pystyisi niin kuin sormi untumalla jo selkeästi huomaamaan, että siinä olisi niin kuin klappia. Mutta se, että me verrataan myös näitä venttiilejä keskenään, eli me verrataan kahta pakoventtiiliä keskenään ja samoin me verrataan kahta imuventtiiliä keskenään, onko se välys suunnilleen yhtä suuri. Siitä me huomataan monesti, jos joku rupeaa olemaan niin kuin selkeästi väliä siihen toiseen nähden, niin silloin todennäköisesti joudutaan miettimään sitten jo sen ohjurinkin vaihtoa. Itse tämän kannen osalta semmoinen hyvä seuraava tsekkauksen kohde on työn jälki. Eli ainahan me mietitään sitä, että voidaanko optimoida jotain, niin kanavissa sekä imupuolella että pakopuolella saattaa joskus olla kirjavaa valun jälkeen, eli katsotaan ihan vaikkapa lampulla, miltä nuo kanavareunat näyttää, onko siellä jotakin niin kuin huonoa valujälkeä, mitkä kannattaisi hioa nyt samalla kuin se tässä on tämä kansi. Mutta tämän Vespan tapauksessa niin työjälki on kyllä todella siisti ja niin kuin näille ei kyllä tarvitse tehdä mitään, mutta ajattelin, että nostan tämmöisenkin asian tähän kuitenkin vielä esille. Sitten seuraavaksi katsotaan hiukan lautasventtiiliä. Ja mä otin tässä nyt ihan ensimmäisenä niin esiin niin ton pakopuolen venttiilin johtuen ihan siitä, että toi pakopuoli kuluu nopeampaa ylipäätänsä. Ja meillä jälleen kerran hienosti toi Vespan servisemanuaali antaa mittausarvot. Eli mitataan kolmesta eri kohdasta. Ja katsotaan, että vastaa siitä, mitä tuolla paperissa lukee. Vastaavasti meillä lukee servisemanuaalissa, että katsotaan toi venttiilivarren pää, eli käytännössä se ei saisi olla kovera, vaan sen tulisi olla tasainen. Joissakin se saattaa olla itse asiassa jopa hieman myös kupera. Mutta tässä niin toi on kyllä hyvässä kunnossa, eikä niinku siinä ole mitään ihmeellistä. Jonkin verran karstaahan näissä jo oli ja se mitenkä mä oon itse nää puhdistanut, niin mä oon laittanut ihan tohon Tremeliin niin tämmösen pienen messinkiharjan ja sillä harjannut nää sitten uudestaan puhtaaksi. Tän itse venttiilihän tulee tiivistyä tohon venttiiliistukkaan. Eli tossa on tommonen niin sanottu seeti, eli tiiviste reuna tai rengas, ja vastaavasti täällä on tiiviste, ja nyt kameralla mä sitä pystyn näyttämään, mutta tää on hyvä katsoa ihan läheltä, näkyykö tässä minkäänlaisia kulumia. Siihen tulee kyllä ajan kanssa semmoista pientä niin kuin röpyljää sen näköistä jälkeen. Ja vastaavasti niin sama katsotaan täältä seetistä, eli miltä toi näyttää, ja myös sitten se, että mikä ton tiivistepinnan leveys on. Ja siihenkin löytyy meiltä tuota referenssi, paljonko sen pitäisi olla. Ja mun mielestä semmoinen yksi hyvä keino lähteä selvittämään sitä, että kuinka se tohon tiivistyy, on niinkin yksinkertainen kuin tussi. Eli ihan ensimmäisenä mä putsaan nyt näistä kaikki rasva pois, jotta mä saan siihen tussia jäämään. Samoin kuin tuota seetistä. Ja sen jälkeen niin mä vedän siihen vaikkapa tuolla sinisellä maalitussilla kummallekin puolelle. Maalaan ton niinku siniseksi. Eli nyt mä otan lähikuvaa, toivottavasti näkyy. Eli ihan ensimmäisenä niin mä tussaan täältä sinisellä tän seetin. Eli siis tää on tää tiivistepinta. Mä tussaan vähän siitä niin kuin enemmän ihan tarkoituksella. Noin. Ja sit vastaavasti niin tästä venttiilistä. No ensinnäkin mä laitoin tohon nytten ne mittauskohdat vielä, mistä mä sen mittaan. Eli 1, 2 ja 3. Nämä on myös ne, mitkä toi manuaali pyytää mittaamaan. Joka tapauksessa
Tässähän on tämä tiivistepinta, niin siihen myös. Ja sitten seuraavaksi, niin mä heitän ton venan tonne vaan takaisin ohjuriinsa. Noin. Ja käännän tän ympäri ja lähden vähän pyörittelemään tota. Ja tässä pyörittelyssä niin hyvä apuväline on ihan tämmönen pieni bensaletku. Eli mä työnnän sen tonne varteen ja sitten lähden vaan pyörittelemään. Eli nyt me nähdään selkeästi, mistä toi on lähtenyt toi meidän tussi irti. Eli me nähdään toi seetipinta tai sen leveys, mihinkä toi itse venttiililautanen osuu, eli noi tiivistepinnat, kuinka ne osuu vastakkain. Ja tätä kautta niin se, minkä takia mä värjäsin sen tussilla, niin nyt mun on helppo mitata toi seetin leveys ja verrata taas sitä sitten tonne manuskaa, mitä siellä lukee. Että on semmoinen yksi mun mielestä ihan hyvä ja varteen otettava keino, jos miettii, että onkohan sitä tiivistepintaa kuinka jäljellä ja onko se liian leveä jo, niin tehdä tämmönen pieni tussitesti ja tällä se kattoo. Ja ihan vastaavasti, niin tällä voi katsoa myös sitten suoraan tuosta venttiililautasesta, että mitenkä se pinta sitten siinä niin kuin osuu. Sitten seuraavaksi puhutaan hieman semmoisesta asiasta kuin läppääminen ja mitä se oikein on. Eli sillä tarkoitetaan venttiiliistukan ja venttiilitiivisteen välisen pinnan yhteen sovittamista. Eli käytännössä tämä istukkapinta eli seeti sovitetaan yhteen tämän venttiilin tiivistepinnan kanssa. Ja se tulee tehdä aina silloin, jos venttiili vuotaa, jos ollaan vaihdettu ohjurit. Ja ylipäätänsä, jos kansi on otettu auki, niin kannattaa katsoa, näkyykö täällä tiivistepinnoissa semmoista pientä kulumaa. Tai se on niinku semmoista pientä niinku röpyliäistä, semmoista sen näköistä. Jos siellä sitä näkyy, niin ne kannattaa läpätä. Se läppääminen on mahdollista, jos tämä seeti täyttää vielä tuolla korjaamokäsikirjassa annetut maksimileveysvaatimukset. Eli toi tiivistepinta ei saa olla levinnyt liikaa ja nythän nämä täyttää, nämä on kaikki mitattu ja ne on siellä ihan oikeastaan niissä ei näy vielä minkäänlaista kulmaa. Se miten tämä tapahtuu, niin oikeaoppisesti läppääminen tapahtuu aina tältä puolelta. Eli kun me laitetaan venttiili tonne, niin me käytetään tämmöstä imukupillista puutippua. Me laitetaan tonne tiivistepinnan väliin pieni hiomatahna, sen jälkeen tämä tähän kiinni ja pyöritellään riittävän kauan. Mutta se ongelma nyt on tässä se, että mullakin kun on näitä tämmösiä peruspahkon tikkuja, niin toi imukuppi on liian leveä, eli mä en pysty tältä puolelta sitä tekemään niin kuin se kuuluisi tehdä. Vaan mä joudun tekemään sen täältä toiselta puolelta. Ja tää on se huono vaihtoehto, mutta onnistuu näinkin. Se ongelma on ennen kaikkea siinä, että jos mulla olisi toi ohjuri väliä, toi pääsis heilumaan, toi venttiililautanen tossa kunnolla, niin mä periaatteessa voisin hioa tän ihan vituiksi. Eli se voisi lähteä menee vinoon. Joka ei ole hyvä juttu. Sen takia se olisi hyvä tehdä aina tältä puolelta, jolla me pystytään tasaisesti painamaan toi tiivistepinta koko ajan toistansa vastaan. Se mitä ei saa lähteä tekemään ja tiedän, että jotkut tekee, niin ne vetää tähän porakoneenkin ja pyörittelee jumalauta vaikka millä kierroksilla. Kyllähän se nopeasti menee, mutta kyllä tää on semmoista niinku käsityötä, jotta toi pinta pysyy noissa toleransseissa ja tää ylipäätänsä noi kulmat, mitä siellä on, niin ne ei mene niinku vituiksi. Ja tahnana, niin mitä mä käytän, niin ihan tämmöstä perus Motonetista saatavaa kemikoa. Ja tässä on kaksi karkeutta, karkea ja hieno, ja ilman muuta tota hienoa levitellään tonne.
tiivistepintaa, ei liioitellusti. Ja laitetaan siihen tuommoinen sopivan tiukka letku. Ja annetaan se hiukan liikkua, muutama milli ylös alas. Ja sit lähdetään läppäämään. Ja välillä kannattaa aina nostella, niin se leviää se hiomatahna sinne tasaisesti. Takaisin niille tiivistepinnoille. Ja aina muutama kierros ja sit mä käännän vähän niinku 90 astetta taas tonne päin ja rupeen tekee, jotta se liike ei tuu siihen samaan kohtaan. Noin. Nyt ollaan hommaa vähän aikaa tehty ja katsotaan, että miltä noi pinnat näyttää. Jees, eli pinta on hienosti ruvennut kiiltämään aivan tasaiselta. Ja vastaavasti täällä venttiililautasessa niin toi tiivistepinta niin näyttää hyvältä. Mä sanoisin, että tälle ei tehdä enempää. Sitten mä teen tämän saman noille kaikille venttiileille. No niin, nyt kun toi läppäys on tehty ja mä oon toi jo puhdistanutkin, noi ohjurit ja noi seetit ja ylipäätänsä noi venttiilit ja kaikki muukin, niin mä oon itse tottunut tekemään tässä vaiheessa vielä semmoisen niin sanotun öljyhionna. Eli se, että jotta ihan varmasti sieltä niin kaikki se hiomatahna lähtee pois, niin mä laitan sinne vähän öljyä ja pyörittelen sitä vielä. Ja mä oon itse asiassa joskus huomannut, että jos toi venttiili on vaikka vähän vielä tihkunut ton hiomisen jälkeen, niin kun sinne laittaa vähän öljyä ja vähän pyörittelee, niin se vielä jotenkin tasoittaa sitä entisestään. Eli sen takia näin myös teen. Laitetaan vähän tohon lautasen päälle öljyä. Noin. Ja sitten tehdään vastaava kuin läppäys. Ja sitten seuraavaksi niin tehdään sille vuototesti ja mitataan toi imupuoli ihan ensimmäisenä ja sitten sen jälkeen toi pakopuoli. Ja toi vuototesti kannattaa tehdä tuolla tentulla, eli mä käytän siihen tasinolia, koska se pisaroituu, jos se vuotaa. Eli vuototestihan tehdään ilman jousia, eli ihan sormilla painetaan, pidetään venttiilejä kiinni ja semmoinen 10-15 sekuntia riittää ja sen jälkeen sitten katsotaan, että onko sinne pisaroitunut mitään. Ja tosiaan tehdään tämä imupuoli ensin. Ei ainakaan vuoda yhtään mitään. Ne on ihan kliinit. Sitten tehdään tonne pakopuolelle toi sama, mutta mun täytyy vetää tohon nyt vähän lisää tätä tenttua välissä. Ja taas painetaan. Ihan voimakkaasti saa kuitenkin painaa, koska kyllähän noi jousekin niin pitää noin voimakkaasti tossa noin. Ja katsotaan. Ja minkäännäköistä vuotoa ei tuolta näy. Saankohan mä zoomattua vielä lähemmäksi, niin te uskotte. Noin. Sitten seuraavaksi tarkistetaan noi keinuvivut, tapit ja sitten noi kierretangot. Ja näiden tappien osalta niin mä oon mittauksen myös jo tehnyt ja täyttävät vielä juuri ja juuri määritelmät. Eli jossakin vaiheessa täytyy ne sitten kyllä vaihtaa. Näiden keinuvipujen osalta niin ihan samalla lailla mitataan, eli tuolla teleskoopilla tuonne kahdesta paikasta mitat edestä ja takaa. Ja katsotaan, että mitä näyttää. Mä nyt on tonkin jo mikrometrillä kattonut. Se pitäisi olla jotain 12, mitä tää näyttää.
näyttää tasan sen 12 ja se on ihan hyvä. Vastaavasti tuo imupuoli samalla tavalla. Sitten näissä nämä liukupinnat, katsotaan niiden kunto, eli onko halkeemia ja onko tuo edelleen tietyllä tavalla kupera. Kuperuutta siinä vielä on. Pinta on ihan ehjä, vähän tuolla rupeaa tuommoista pientä röpöä olemaan, eli jossakin vaiheessa tämä menisi sitten vaihtoon. Mitäs tuolla imupuolella? No, se näyttää paremmalta. Joskin kylläkin siinäkin nyt jo näkyy vähän tuommoista tiettyä tasaisuutta. Eli ei tämä nyt mikään uusi enää ole, mutta ei vielä niin kuin sormella ei kyllä tunnu. Vastaavasti katsotaan nuo kierretangot ja nuo päätytapit, mitä ne näyttää. Ei saa olla mitään koveruutta. Näiden liukupintojen osalta semmoinen juttu, että mä tiedän, että jotkut on noita täyttöhitsannut. Mä nyt muistan, millä kovuudella ne niitä on vetänyt. Olisiko 58 HRC ja tikillä, mutta mä en itse kyllä lähtisi semmoisiin hommiin, mutta jotkut tekee, jotka sitten tekee. Eli siinä vaiheessa, kun toi on entinen, niin sitten tuonne koneistamoon tai sitten hommaa uuden tommoseen. Nämä on yllättävän kalliita osia. Jousten osalta löytyy myös tuolta mittausohjeet. Katsotaan ylipäätänsä, että on ehjiä. Ei näy mitään sen näköisiä merkkiä, että olisi menossa mistään poikki. Jousissahan on tiheempi kierre tuolla alapäässä ja harvempi yläpäässä, eli menee tuonne kanteen niin, että tiheempi kierre aina tuonne alaspäin näissä. Tässä Vespassa on ainoastaan yhdet jouset, ja jos tänne olisi enemmän joku kierroskone tai vähän isompi muutenkin, niin siellähän olisi ne tuplajouset, jotta toi toimisi hyvin, eli toi jousen tehtävähän on pysäyttää toi venttiili avautumisliike ja sitten sulkea se. Ja siitähän sillä on myös se oma tietty resonanssitaajuutensa, minkä takia on myös ne tuplajouset monessa. Eli jos se resonanssitaajuus on sama kuin keinuvivulta tulevan puhdistusvoiman taajuus, niin silloinhan tämä käytännössä rupeaa resonoimaan ja menettää sitä kautta voimansa. Ja sitä kautta myös on sitten ne tuplajouset olemassa joissakin vehkeissä tai aika monessakin. Tosiaan jokainen jousi kannattaa läpikäydä ja myös nämä kannattaa. Odottakaa hetki, mä näytän vähän, miten mä oon tehnyt itse tonne, niin te hahmotatte. Eli kun mä puran näitä osia, niin tää nyt ei varmaan tarkenna, mutta tosiaan mulla on ihan tämmönen niin kuin yksinkertainen systeemi, eli ykkönen, kakkonen, kolmonen ja nelonen, joka on tosta lähtenyt. Eli mä tiedän tasan tarkkaan, mikä on mistäkin. Sitten vielä, kun tsekataan nuo itse lukot, ylipäätänsä, että ne on ehjät, ei näy mitään ihmeellisiä jälkiä. Ja sitten tietysti myös nuo retainerit jokaisesta. Mutta katsotaan vielä tuota nokka-akselia. Eli siinä on tosiaan toi nokka ja myös tästä katsotaan, että pinnat on kauttaaltaan ehjiä. Ja tuotahan löytyy myös tähän mittausohjeet, eli käytännössä mitataan toi ja toi, mitkä menee sitten tuonne kehtoon. Itse noiden nokkien osalta, niin tokihan näissäkin on jo sitä kulumaa, mutta semmoinen niin kuin ihan hyvä yleislähtökohta on se, että jos ei niin kuin kynnellä mitään tunnu, niin se on nyt lähtökohtaisesti vielä ok, eli toi pinta ylipäätänsä on ehjä. Ja samalla kannattaa tsekata, että jokainen noista öljykanavista on tietysti auki. Mutta tämä näyttää vielä kyllä tosi hyvältä tämä itse nokka. Eli tuossa nytten, jos mä rupean miettimään asiaa näin, että mitä mahdollisia seuraavia huoltoja tuonne venttiilikoneistoon tulisi, niin pakopuolen keinuvipu menisi jossain vaiheessa ainakin sitten uusiksi. Ja toki kun mä mittasin noi keinuvivut, niin niissä näkyy jo kyllä jonkin verran taas sitten sitä kulumaa sen suhteen, että onhan tällä ajettu se päälle 20 000, mutta varmasti vielä menevät hyvän aikaa kuitenkin myös noi. Hommahan lähtee liikenteeseen ihan sillä, että laitetaan noi venttiilit eka paikalle. Eli aloitetaan nyt sitten vaikka tuolta imupuolelta ja asennusöljyä. We'll be right back.
seuraavaksi laitetaan noi jouset. Eli niin kuin tuossa äsken jo sanoin, niin toi tiheempi osa menee tonne alas. Ja laitetaan nyt vaikka toi nelonen ensin. Ja se, että mitenkä mä oon tän tottunut itse tekemään tän kasaamisen, en missään nimessä enää noilla jousipuristimilla, koska tähän on vähän niin kuin parempikin keino olemassa. Ja se keino on ihan yksinkertaisuudessaan se, että otetaan sopivan kokoinen hylsy, joka tässä oli se 12, eli toihan menee hyvin tuohon päälle, noin. Laitetaan se kiinni tämmöiseen räikkävarteen. Sitten etsitään pieni muovipussi, vaikka tosta tommonen. Saa olla vähän niinku paksumpikin, eli pari päällekkäin. Sitten laitetaan tonne retaineriin noi lukkorenkaat. Ja katsotaan, että kuinka päin toi kiila menee, eli käytännössä kapenee alaspäin. Ja sen jälkeen, kun ne on saatu tonne, ei varmaan näy, niin heitetään tää tohon valmiiksi päälle noin. Katsotaan, että tonne jää pienet raot. Venttiililukon päätyy. Silloin tiedetään, että se on oikein kokone toi itse lukko. Eli jos tonne ei jäisi sitä pientä rakoa, niin tässähän ei tulisi niin sanottua kiilavaikutusta, joka pitää ton venttiilin siellä sitten kiinni. Tokihan toi kulma täytyy myös olla yhtenevää. Ja sitten ton lukon halkasia ja toi venttiilivarsi pitää olla sopiva keskenään. Eli näissäkin voi mennä pieleen, varsinkin silloin, jos te laitatte näitä lukkoja tuolla puristinsysteemillä, ja siinähän on aina se vaara, että yhtäkkiä kuuluu vaan pädäng, ja ne lähtee jonnekin, ja te laitatte sinne jotakin, mitä löydätte tai mitä kaupasta saatte. Eli olkaa tarkkoja, että teillä on oikein kokoiset lukot. Laitetaan muovipussi tuohon tuolla lailla. Hylsy toho. Ja sitten vaan painetaan. Toinen meni jo. Noin. Kumpikin lukko on paikalla. Kuten näkyy. Ja tässä vaiheessa, kun toi lukko on tuo paikalla, niin mä itse on tehnyt vielä niin, että mä vähän kopautan tota. Silloin mä tiedän, että se on siellä paikalla, kun se pysyy. Noin, se on siinä. Sitten samanlainen juttu tehdään tolle toiselle. Noin. Noniin, hommat etenee, eli nyt voidaan pyyhkiä noin meidän numerokki jo tuolta pois. Noin. Sitten. Seuraava tehtävä on laittaa noi keinuvivut tonne paikalle, samoin kuin noi tapit. Myös siinä niin tarvitaan tota voitelua. Eli pistetään tonne tappiin ihan hyvät voitelut. Se on siellä. Sen jälkeenhän meillä on sitten vuorossa seuraavana toi nokka-akseli. Ja siihen niin hyvä voitelu. Ja sehän menee sinne ainoastaan yhdessä asennossa. Eli noin. Ja sen jälkeen sitten enää toi, joka pitää noin tapit tuolla paikallaan. Ja näissä sitten momentti myös. Täytyy tsekata, mikä sen mahtoo ollakaan. Noin. Jees, eli tää video venttiilikoneisto läpikäymisestä, purkamisesta, osien tsekkaamisesta ja kokoamisesta alkaa nyt olemaan tässä. Ja seuraavaksi mä laitan tuohon vielä hammaspyörän, mutta sitä mä nyt siihen en tässä vaiheessa laita, vaan tää jää nyt odottamaan vielä tähän näin. Mutta tosiaan nyt on kauttaaltaan kansi läpikäyty.
venttiilikoneiston osat ja katsottu, että kaikki on ihan ok. Hei, mä kiitän oikein paljon kaikkia tämän videon katsojia ja toivottavasti tästä videosta oli jollekin apua, joka miettii, että mitenkä tämmönen kootaan ja puretaan. Ja itse noista venttiilivälysten tsekkaamisesta tai säätämisestä ja tsekkaamisesta on tulossa sitten ihan erillinen video jossakin vaiheessa myös. Sitä en nyt tähän videoon enää liitä, koska siihenkin liittyy oikeastaan pari semmoista juttua, mikä on hyvä käydä vähän pidemmän kaavan kautta lävitse ennen kuin sitä lähdetään tekemään. Mutta tosiaan, kiitos kaikille tämän videon katsojille ja kanavan jo tilanneille ja muista, että se kanavan tilaaminen ei maksa sulle yhtään mitään. Eli jos näitä videoita seuraat ja pidät näitä hyödyllisenä, niin laitahan yläpeukkua ja myös kanava tilaukseen. Mä olin siis Sam Pain ja ei muuta kuin seuraava video. Se on moi moi!